Kolmas itsenäisyystaistelu, 100-vuotiaan kansakunnan valinnan paikka. Kuuntele äänikirjaa. Kolmas itsenäisyystaistelu, saatesanat. 100 vuotta maailman historiassa on vain vartti oman elämämme saatossa. Se on kuitenkin samalla 3 sukupolven vaikutusaika, veljesvihan ja itsenäisyyssukupolven, sota- ja rakentajasukupolven, suurten ikäluokkien, sosiaalitoimien ja oralla olevien maapalloisen kohtalon polven ja teknologian muuttaman sukupolven hetki ihmiskunnan elämän kiertokulussa. Suomen 100-vuoteen osuu maailmanhistorian suurin muutos, maailmansodat, naisen astuminen vaikuttajaksi yhteiskuntiin, kolonialismin muodon muutos rotusorrosta taloudelliseksi herruudeksi. Imperiumit ovat nousseet ja menneet. On nähty Kiinan lasku ja Kiinan uusi nousu. Brittiläisen imperiumin haihtuminen, Neuvostoliiton kaatuminen samaan suuntaan oman historiansa kanssa Venäjäksi. Vuosisadan aikana on koettu kulutusyhteiskunnan synty, kommunismin nousu ja tuho. Amerikan aika on nähty kapitalismin momentum ja syntyneen impulssin rappeutuminen. Olemme todistaneet teknologian vallankumouksen ja väestöräjähdyksen 3-kertaiseksi. Näemme joka päivä, miten ilmasto muuttuu. Silti suljemme omasta tietoisuudestamme, että elämme yli luonnonvarojen. Koneet ihmiskäden jatkeena ovat kehittyneet automaatioksi ja automaatio puolestaan älykkääksi digitalisaatioksi ja robotiikaksi. Huomisen työ on näissä olosuhteissa jotain ihan muuta. Näemme jo, että olemme uusien kansainvaellusten aatossa. Edessämme on ensi kertaa uhka maailman lopusta ihmisen tekojen kautta. Sodat kiihtyvät ja lisääntyvät. Niiden luonne on muuttunut manipulaatiotaisteluksi, ulkoisten voimien sisällissodiksi ja siviilitappamiseksi sotilaiden säästyessä. Seurauksena ovat taas kansainvaellukset turvaan ja toivoon. Raakuus lisääntyy, ei ole väliä puolella, demokratiaa puolustetaan viattomien murhilla ja oman lennokin oikeudella. Vastakkainasettelu ja vihapuhe vahvistuu, vaikka maailman piti globalisaatiossa yhdentyä. Ihmiskunta on mennyt suurimman haasteensa edessä lukkoon. Se ei saa tuhoisaa kehitystä poikki. Olemme joutuneet monien kielteisten kehitysten kierteeseen. Vallalla on negatiivinen hypersykli, kielteinen kierre. Se pitää kumota vastaliikkeellä. Mutta samalla me kohtaamme kuitenkin ennennäkemättömän uuden ihmisten yhteyden maapalloistumisen ilman ajan ja paikan rajoitetta tietoverkkojen kautta. Siinä on mahdollisuus myös hyvän kierteeseen. Koskaan ennen ihmiskunnalla ei ole ollut tällaisia työvälineitä tehdä itse kukin hyviä tekoja. Samanvertaisten ja ihan erilaisten ihmisten yhteisöiltä paikasta riippumatta ja rajoittumatta. Talous on aina ollut kaiken keskellä. Nyt se on kaikki. Siinä ihmisen asema on taas palannut alamaiseksi, hallinnan kohteeksi. On taas tultu historiassa niin moneen kertaan koettuun ahneuden aikaan. Omaisuuksien kaappaukseen kuuluu nytkin paanemmet kirkensees, leivällä ojentaminen ja sirkushuvilla tyynnyttäminen, tyhjän päiväistyminen. Suomi kohtaa 100. vuotensa itsenäisenä, mutta taloudellisesti lamassa ja yhä enemmän jakaantuneena taas kerran. Suuria ongelmia riittää, mutta suuremmistakin on aiemmin selvitty. Ratkaisut ovat vielä omissa käsissämme. Suomen tulevaisuutta voi pohjimmiltaan horjuttaa vain se, että ajaudutaan ulkoa tulevaan ohjaukseen. Vuoden 2014-2017 tapahtumat Syyriassa ja vielä lähempänä Ukrainassa
ja siitä johtuva vastakkainasettelun psykoosi kertoi, kuinka herkässä liipasinsormet edelleen ovat, kuinka nopeasti propaganda ja kauppasodat kiihtyvät ja kuinka pian taas sanottiin, jos et ole meidän kanssamme, olet meitä vastaan. Meidän tulee toki olla vahva ja luova osa läntistä arvoyhteisöä, mutta samalla nähdä kaikkien arvoyhteisöjen läpi. Ymmärtää, että on arvoja, mutta myös arvoista puhumista omaan pussiin. Pienen maan rooliksi ja Suomen asemaksi historia on antanut mahdollisuuden yrittää sopivissa tilaisuuksissa auttaa liittoutumia purkamaan keskinäiseen törmäämiseen perustuvaa historian aina toistuvaa liikettä. Me nousemme nyt ylös itsenäisen Suomen juhlassa kunnioittaen kolmen sukupolven veriuhria, rakennustyötä ja kiittäen saamastamme hyvinvoinnista. Sukupolvinen historiallinen tahto on ollut jättää parempaa jälkeläisille seuraavalle polvelle. Se on luonnonjärjestyksen mukainen filosofia, elämän kiertokulun koko idea. Meidän aikamme luulee, että onnemme on mammoniallista kasvua, rakastamme tavaraa, mutta tavara ei rakasta takaisin. Se masentaa meitä kulkutautina. Yksikään Suomen sukupolve ei ole ollut ennen niin vaativan ja kohtalokkaan päätöksen äärellä kuin 100-vuotias kansakunta on nyt osana maapallon yhteistä kohtalon hetkeä. Meidän pitäisi luopua onneksemme hyväosaisuudestamme ja antaa mahdollisuus muille hyvinvoinnin rajan yli, mutta myös huvinvointimme sisällä, jonka esi-isämme ovat vasta meille hankkineet. Ei ole kyse hyvinvointivaltiosta eikä saavutetusta edusta, vaan koko ihmiskunnan kohtalosta silloin, kun puhumme yhteisen kakun jakamista. Valkoiselle ihmiselle luopuminen on ainoa tapa kuitata yli rajain mennyt velkaosuutensa ylivelkaisen, yliluonnollisen eletyn maailman varoista ja vastuista. On siis synnytettävä hyvien asioiden kierre, hyvän hypersykli, toistava, parempaan johtava kierre. Tehtävää ei voi ylhäistää yhteiskuntien hyväosaiselle elitille. Se on meidän oma asiamme, meidän kaikkien asiamme. Toinen vaihtoehto on uskoa Unholan talousoppiin laissez-faire, laissez-passer, le monde va de lui-même. Eli antaa asioiden mennä omaa rataansa, maailmakin pyörii itsekseen. Miksi uskot siihen, mihin uskot?